Jos heräisit yllättäen Kap Verdellä, voisit ilmaston, kielen ja ihmisten perusteella kuvitella olevasi Brasiliassa. Se johtuu siitä, että Afrikan länsirannikolla olevan pienen saarivaltion väestö polveutuu 1400-luvulla saapuneista portugalilaista siirtomaaisännistä ja aikoinaan Afrikasta väkipakolla tuoduista orjista. Kap Verde on kooltaan ja maineeltaan vaatimaton maa, mutta hiekkarannat ja aurinko ovat antaneet sille mahdollisuuden kehittyä matkailun avulla. Rento tunnelma ja kehittyvät palvelut kiehtovat yhä useampia eurooppalaisia. Kap Verdelle kannattaa lentää, jos haluaa stressiä pakoon ja pitää tuoreesta kalaruuasta. Kas tässä paistettua wahuuta eli siniraita makrillia ja kansallisruoka kashupaa tonnikalan kera. Jano katoaa saarten omalla maukkaalla Strela-oluella. Meri, tuo kalojen vilpola, on useimmille lomamatkan ydin. Myös sukeltajat, purjelautailijat ja leijasurffaajat kerääntyvät Salin saarelle suurina parvina. Sal on pienehkö ja tasainen saari. Suositun maastoautosafarin sijaan kannattaa harkita polkupyöräilyä. Ainut asfaltoitu tie lähtee Etelä-Kärjen matkailukeskittymästä Santa Mariasta. Se vie lentokentälle ja pääkaupunkiin Espargosiin. Sen lähellä on nähtävyys. Katsotaanpa. Buraconanlahden uumenissa paistaa kulman meren sininen silmä. Ja joka 7. aalto pärskäyttää kunnolla. Espargosin toisella laidalla on Pedra de Lume. Vanhasta suolakaivoksesta on tehty maa-uivala. Veden suolapitoisuus on lähes 30%. Vettä on vain puoli metriä, mutta jykevääkään ahteria ei saa painettua pohjaan. Tästä eteenpäin saatte seurata kuvassa myös suolapisaraa, joka tarttui linssiin suolakylvyssä. Kokeneemmat sanovat, että Kap Verdellä käynti ei ole mitään ilman saarihyppelyä. Kuuliainen lähtee. Siis keula kohti Fugua, tulivuorisaarta, jossa laava pulputti viimeksi 90-luvun puolivälissä. Fogun hitti on tulivuoren kraatterissa oleva kaupunki Chá das Caldeiras. Mutta annetaan oppaamme Hamilton Pereiran kertoa ensin laavavirroista ja minibanaaneista. And do they export the bananas or just around the islands? Just around the islands. Just around these islands. That's how we survive, by trading. With each other, yeah. Chá das Caldeiras on 1700 metrin korkeudessa. Yhteisen kantaisänä pidetään ranskalaiskreiviä. Hän on sukujaan Grenoble Montrondeja. Hän rantautui saarelle 1800-luvun loppupuolella paettuaan kaksintaisteluhaastetta. Matka Brasiliaan katkesi Fogulle. Kreivi ihastui maisemiin ja perusti suurperheen. Ilmeisen vilkkaan ja sosiaalisen kreivin perimä elää ja voi hyvin Fogolla, samoin hänen aloittamansa viininviljely. Vaikka esi-isä olisikin kreivi, elämä Fogulla on kovaa ilman vesijohtoja ja verkkovirtaa. Mutta Salinsaarelle matkailu on jo tuonut hyvinvointia. Lasten ei tarvitse myydä laavan kappaleita henkensä pitimiksi. Lähestyvä karnevaali pitää tytöt kiireisinä. Pojat tekevät sitä mitä muuallakin, lukuun ottamatta ehkä pieniä pohjoisia maita, jossa mieluummin hakataan kumilimppua. Kap Verdellä on jalkapallokenttä joka kylässä. Monet hotelleista ovat mallia all inclusive. Täysihoito, helppoa elämää. Täysihoito voi kattaa myös monipuolisen iltaohjelman. Brasilialainen capoeira on sen verran vaativaa, että on paras seurata sivusta. Malttakaa hetki, kyllä hotellivieraatkin pääsevät tanssimaan.
Ah!